Tässä osassa esittelemme ralliautoilun kaksinkertaisen maailmanmestarin Markus Grönholmin ja luomme katsetta tulevaisuuteen. Rallirintamalla tilanne näyttää hyvältä, eikä huonosti ole asiat ratapuolella. No ei, kyllä meille tietysti, niin sanotaanko, että tämä kulttuuri on jo Suomessa. Eli silloin kun on ollut menestystä, niin menestystä on taas menestystä ja nuoret on kiinnostuneita autourheilusta. Ja se johtaa tietysti siihen, että kyllähän meillä koko ajan lainausmerkissä syntyy uusia kykyjä, jotta kyllä meillä varsinkin rallipuolella on varsinkin monta, jotka tuonne niin kuin halajaa tuonne kansainvälisille areenoille. No ihan alku oli sille, että mä tietysti ajoin motocrossia ja sitten siirryin ralliin, kun polvet meni rikki. Ja samanaikaisesti, kun mä aloitin ralliin niin kuin junioritasolla, niin alkoi mun maanviljelys. Mä olin tullut maanviljelyskoulusta, maatalouskoulusta siis. Siitä se alkoi. Se oli 87. Markus Grönholmin tie ralliautoilun kaksinkertaiseksi maailmanmestariksi ei ole ollut helppo. 90-luvun puolivälissä näytti jo hetken siltä, että edessä on paluu maanviljelijän töihin. Mutta sinnikäs yritys palkittiin lopulta tehdassopimuksella vuonna 1999. Markuksen ura alkoi kaksipyöräisillä, mutta pitkän huiskian inkoolaisen polvet eivät kestäneet crossipyöriä ja isä Uffen jalanjäljillä tie vei ralliauton rattiin. Vuonna 1988 Markus voitti junioreiden rallimestaruuden ja 3 vuotta myöhemmin juhlittiin N-ryhmän SM-kultaa. Siitä alkoi pitkä ajanjakso Toyota-kuljettajana. Samaisena vuonna Markus haki tuntumaa myös A-ryhmän vauhtiin. Sitä riittikin, mutta varmuus vielä puuttui, ja Jyväskylän maalirampille saapui surkean näköinen selinko. Toyotan tallipäällikkö Uwe Andersson kuitenkin uskoi nuoreen suomalaiseen, ja samoihin aikoihin Toyotalla ja monessa muussa huipputiimissä työskennellyt Robin Gröndahl otti bussen suojelukseensa. Vuoden 1992 Jyväskylässä pitkäaikainen haave toteutui ja Markus kipusi ensimmäistä kertaa tehdasauton rattiin. Avauspätkän jälkeen kärjessä oli tasa-ajalla kaksikko Alain Grön. Kisa kuitenkin päättyi keskeytykseen. Vuonna 1994 tilille kirjattiin A-ryhmän Suomen mestaruus ja nyt alettiin tehdä tosissaan töitä ralliammattilaisen paikasta. Markuksen tilannetta hankaloitti jatkuva sponsoreiden metsästys. Taustalla ei häirinyt mesenaatteja, vaan tiimi puhalsi yhteen hiileen ja vei projektia määrätietoisesti eteenpäin. Vuonna 1995 kilpailuohjelma laajeni aina maapallon toiselle puolelle. Yksityistiimi teki kovan harppauksen ja lähti uuteen Seelantiin, mutta se kisa jäi kesken. Jyväskylästä tuli balsamia haavoihin ja kakkostila. Me nähtiin paljon maailmaa ja kisoja, tai ei niin paljon, mutta käytiin ajamassa talleja vastaan ja välillä pärjättiin vauhdisesti oikein hyvinkin. Mutta oli se ihan hauska aika, vaikka se oli kyllä silloin vaikeaa, mutta näin jälkeenpäin se oli ihan opettavaista. Et ei ollut mikään helppo tie sinne. 3 seuraavaa vuotta Markus ajoi paljon kisoja ja voitti jokaisena vuonna Suomen mestaruuden. MM-tasolta alkoi irrota myös pistesijoja. Kahdesti Jyväskylässä 4., Argentiinassa myöskin 4., RAC:sta ja Ruotsista 5. Peli oli nyt auki. Markus Grönholmilla oli kokemusta lähes kaikista olosuhteista, ja hän oli loistava valinta paluun tehneelle Peugeot talliin. Ensimmäinen kausi meni testatessa, mutta vuonna 2000 4 voittoa, 3. ja muutama muu pistesija toivat inkoolaiselle maailmanmestaruuden. Tänä vuonna tahti on jälleen yhden laihan kauden jälkeen ollut murskaava. Ja Markus Grönholm ja Timo Rautiainen ovat maailman parhaita. Suomalaisen rallihistorian 13. MM-kulta on tosiasia. Ei se heti ollut mitenkään suunnitelmallista, mutta sitten kun nousti yleiseen, niin kyllä sitten alko olla jo jonkunnäköistä suunnitelmaa. Mutta sitten tuli armeija, että siihen katkas sen rallihomman sille tavallaan vähäksi aikaa. Tai kyllähän mä ajoin koko ajan, mutta ehkä ei edetty niin nopeasti. Ja olihan monta mutkaa matkassa.
Sitten kun ihan tosissaan, olihan mä tosissaan 90-luvun puolenvälin jälkeenkin, mutta mulla se maanviljelys koko ajan kumminkin siinä työnä ja 96 piti sitten päättää, tai mä tein päätöksen, että nyt satsataan ralliin. Pari vuotta oli semmoinen, niin kuin, mitä mä itselleni annoin aikaa, että nyt täytyy tapahtua. Ja sen ajan niin kuin loppuvaiheessa ihan 98, niin sitten se onnistui vihdoin ja viimein, että saatiin sopimus ensimmäistä kertaa ja se oli hieno. Joitakin ralleja tietysti olisi kiva voittaa asfaltilla ja jotakin muutakin. Kyllä vielä halu ja nälkä on siinä mielessä voittamisen, että ei se vielä ole hiipunut. Grönholmin tallikaverina on myös pitkän linjan suomalainen ralliautoilija. Harri Rovanperä tuli suuren yleisön tietoisuuteen 90-luvun alussa takavetoeskortilla. Sen jälkeen tie vei pitkän kaavan kautta kohti rallimaailman huippua. Rovanperä tahkosi kotimaista SM-sarjaa usean vuoden ajan voitokkaasti niin etuvetoisella Oppelilla kuin neliveto Mitsulla. Ensimmäinen hieno kansainvälinen voitto tuli Brittein saarilta, kun Rovanperä yhdessä kartturinsa Juha Revon kanssa oli Skotlannin rallin nopein pari. No, fiilis on niin hyvä, ettei ainakaan paljon englantia saanut sanottua tuossa. Että ei mä pikkuhiljaa tää ymmärtää, että tää oli hieno juttu, että kaksi kovaa päivää on takana ja kiitos, tää palkittiin näin. Timo Joukki otti Harrin suojiinsa ja siinä onkin se paikka seattu. Ensin etuvetoisen puikkoihin ja myöhemmin neliveto Cordoban ratin taakse. Seatti aikakaudelta varsinkin kaksivetoisella tuli hienoja tuloksia ja vuonna 1997 Harri juhli Fiakap mestaruun. Peugeot sopimus takasi Rovanperälle mahdollisuuden ajaa MM-voitoista ja jyväskyläläinen saavuttikin Ruotsin rallin ykköstilan vuonna 2001. Tälle kaudelle suomalaiselle on luvassa vähintään 12 MM-koitosta, ja sillä ohjelmalla Harri pyrkii taistelemaan maailman mestaruudesta. Jos pistetilanne on semmoinen, että on mahdollisuus ajaa kärkipaikoista ja mitallisijoista, niin sen jälkeen kolme viimeistä asfalttikin saa kunnon kalustolla ja testiä alle. Että tämä on parempi vaihtoehto ehdottomasti. Suomessa rallivalmennus on pitkälle kehittynyt. AKK Motorsportin puolesta ohjaksissa on jo pitkään ollut MM-tason kartturina mainetta niittänyt Ilkka Kivimäki. No, me perehdytetään heidät kaikilla tasoilla ralliin, koska heillä ei ole mitään muuta kotoa tuomista kuin ajotaito ja vauhti. Ja me laitetaan siihen nuotit kuntoon ja yleensä tämä koko kulttuuri, mikä tässä homman ympärillä pyörii. Meillä on sieltä alkupään porukosta jo Kardemeister on palkkalistoilla tehdastiimissä ja Paasonen ja Christian Sulper ovat menossa ja jo puoli vuotta sitten Juuso Pykälistölle vahvistettiin paikka ja mahdollisuus, että koko ajan avautuu ja siellä on meidän entisiä kuljettaja Janne Tuohina, joka myös on antamassa viimeisiä näyttöjä. Että aika positiiviselta näyttää ja näyttää siltä myös, että me ollaan tehty se työ oikein. Toni Gardemeisterista puhuttiin tulevaisuuden nimenä jo heti ensimmäisistä kisoista lähtien. Junnusarjasta tuli hyviä tuloksia, mutta Timo Joukki leirissä hiottiin Tonista lopullisesti ammattilainen. Kouvolalainen ajoi paljon kisoja ja voitti siinä matkan varrella Suomen mestaruuden. Ensimmäinen tallipaikka aukesi Seatille. Etuvetoisella Toni teki hyvää jälkeä jo vuonna 1999, mutta samalta vuodelta löytyy uran toistaiseksi makein saavutus, kun suomalaiset juhlivat Uudessa-Seelannissa kolmoisvoittoa ja Toni oli siinä joukossa suihkuttamassa kuohujaa. Autona tuolloin Seat Cordoba 4. Tällä hetkellä Gardemeister on Skoda-tehtaan luottokuski ja vankistaa asemiaan todellisena ralliammattilaisena. Jani Paasonen pääsi Mika Sulberin suojista Suomen mestarina kiinni Mitsubishin WRC-autoon ja Jani tekikin hyvää työtä. Mutta pienoinen takapakki tuli, kun Mitsubishi vetäytyi MM-areenoilta kauden 2003 aluksi. 7. Oikein heppo. 8.
oikea täys yli 8, hyppy vasemmalta täys 8, plus 7, vasen helppo miinus. Juuso Pykälistä teki myös pitkän päivätyön päästäkseen ralliammattilaiseksi. Monta vuotta sekä etuvetoisella että N-ryhmän autolla hioivat Juusoa siihen valmiuteen, jota maailmalla tarvitaan. Ja sitten vihdoin kova yritys palkittiin vuonna 2002. Padasjoen tilanne on lähestulkoon loistava. Markus Grönholm ja Jallis Harkimo tekevät mittaamattoman kovaa työtä taustalla ja Pykälistö sen kun ajaa. Moni Pykälistön vauhtivarat tuntien sanoi jo, että miehen kipuaminen ralliammattilaisten harvaan joukkoon on jo nyt päivän selvää. Kyllä tietysti ihan hienolta näyttää silleen, että tietää, että homma jatkuu nyt tästä vähän pitemmälle. Että toisaalta ei jokainen kisa tunnu silleen vähän niin kuin viimeiseltä. Että sen puitteen on hyvä tilanne. Että tietysti nyt se on paljon itsestä kiinni, että miten sitten käyttää tilaisuudet hyväksi. En mä sitä kyllä silleen näe, että se on päivän selvää, että tietysti tässä on monta moneksi ja mitä vaan voi tapahtua, että en mä oikeastaan sillä ajatuksella oikein kauheasti mieti, tai en ole kyllä koskaan miettinyt, että jonain päivänä se väkisinkin nytkään, vaikka näinkin tilanne on, niin on, mutta että kyllä se on vaan mentävä pikkuhiljaa eteenpäin ja tietysti tehtävä aina parhaansa, kun koko ajan pääsee kisoihin ja näyttöjä antamaan. Nuoren miehen sisimmässä palaa nyt tuli. Siviiliasiat on jo järjestetty niin, että maailmalle lähtö olisi aikanaan mahdollisimman helppoa. Mutta mitä jos homma ei toimikaan? Mitä jos muutaman vuoden kuluttua Juuso Pykälistö ei olekaan tehdaskuski? Mitä jos hänkin kuuluu siihen aika pitkään suomalaiseen takana loistava tulevaisuusjonoon? Niin, kyllä se on ihan totta ja se on niin kuin, minkä kanssa on periaatteessa joka päivä elettävä, että Että kyllä se on yksi asia, mikä ei tietysti oikein voi varautua, varsinkin tietysti kuljettajat, että ei ole pystynyt silleen koulua käymään, että jos olisi kouluja käynyt, niin sitten olisi tämä asia kärsinyt niin paljon, että tästäkin olisi tullut puolitiehen jäänyt hommaan, että tietysti se on semmoinen asia kyllä, mikä, että jos ei tästä ole silleen ammattia, niin sitten on aloitettava kyllä tosi alhaalta uudestaan jossain muussa hommassa. Pykälistä pitää kuitenkin kiinni siitä perinteisestä suomalaisesta ohjenuorasta, että kartturi saisi mieluusti olla varsin korkeasti koulutettu, vähintään ekonomi tai vastaava. Tässä autokunnassa Esko Mertsalmi on diplomi-insinööri. On selvää, että Pykälistön uraan mahtuu monenlaisia autoja ja monenlaista menestystä. Enduro-pyörä vaihtui nelipyöräiseen, kun 18 vuotta tuli täyteen. Viimeiset vuodet ovat sujuneet isossa N-ryhmässä. Satsaukset ovat olleet jo pitkään hurja, mutta oikeastaan vasta viime vuonna VRC-kaluston myötä kortit päätettiin katsoa aivan loppuun asti. Siirtyminen tuohon VRC oli tietysti sitä kautta, että itsellä oli se selkeä, että omia niin sanottuja omia resursseja siihen ei ole, että itse en pysty niin paljon rahaa mistään sponsseilta enkä muuten hankkimaan, mutta ei oikeastaan siinäkään vaiheessa sit löytyi onneksi sellainen tukija, joka auttoi siinä asiassa ja sanotaan, että mä oon yrittänyt sen mahdollisimman pitkälle venyttää, ettei tarvitsisi koskaan olla sillä mentaliteetillä, että kaikki tai ei mitään, koska se on todennäköistä, että se epäonnistuu. Että tietysti koko ajan on menty kipurajalla, mutta ei oikein koskaan sillä mielellä, että nyt tehdään sitten ne ratkaisut, että nyt tässä käy mitenkään. Varmaan tulee saamaan mahdollisuuksia tässä nyt sitten oikeasti näyttää, että mihin pystyy, niin se on se, on varmaan se kaikista huojentavin tieto, että ei jää varmaan sitten koskaan mietityttämään, että miten olisi käynyt. Että se on varmaan se kaikista isoin asia tässä tilanteessa. En mä oikeastaan koskaan ole laskenut sitä, mitä se on tullut maksaa, mutta paljon se on vaatinut kaikilta, että jopa minulta ja kaikilta muiltakin, jotka tässä on ollut paljon tekemässä töitä ja tehnyt paljon talkootöitä ja tietysti perheeltä tosi paljon satsauksia, että mitä on kaikki oikeastaan, mitä on mahdollista, niin on satsannut siihen, että kyllä se paljon on, mutta onneksi ei etukäteen tiedä, mihinkä on ryhtynyt, että jos sen tietäisi nyt mihinkä joskus rupeisi, niin että sitä miettisi useamman kerran, mutta kyllä se paljon on, mutta toisaalta taas ellei ole huonoja hetkiä, niin ei sitten ole nyt hyviäkään. Pysyttelemme edelleen suomalaisissa tulevaisuuden rallinimissä.
Mikko Hirvonen aloitti uransa vuonna 1999 SM-sarjassa ja siitä onkin menty vauhdilla eteenpäin. Tällä hetkellä Hirvonen ajaa jo täyttää MM-sarjaa Fordin kolmantena autona. Kannonkoskelainen on Timo Joukin leiriläisistä päässyt oikeastaan kaikkein nopeimmin kiinni VRC-autoon. Ehkäpä nopeammin kuin Joukki osasi edes odottaa. Tasan vuosi sitten nimittäin Timon ajatukset VRC-autosta olivat tällaiset. No sitten kun aika on kypsä siihen, että mun mielestä monet yrittää liian aikaisin VRC-autolla, että sinne mennään ajamaan sitten, kun ollaan kypsiä siihen. Timo Joukin suojiin pääsy on osoittautunut lottovoitoksi. Peli toimii periaatteella, älkää soittako meille, me soitamme teille. Joukki entisenä aktiivikilpailijana seuraa tarkasti tulevaisuuden nimiä ja poimii kehityskelpoisimmat päältä. Mutta mitä kuskilta vaaditaan? No se on, jos pelkästään niistä ominaisuuksista puhuu, niin tietenkin pitää semmoinen tietty perusnopeus olla. Hyvä perusnopeus ja sitten pitää olla niinku muuten sopiva henkilö siihen, siis erilaisista psyykkisiltä ominaisuuksista. Kyllä Suomeen tarvittaisiin enemmän managereita ja rallipuolella se on ollut kiitos vanhojen kuljettajien, sanotaan Timo Jouhki ja hänen suojattinsa, eli silloin Juha Kankkuset ja tällaiset, jotka on sitten panostanut oman osuutensa sitten tähän tulevaisuuteen jopa taloudellisessa mielessä ja tekevät Timon kanssa yhteistyössä tätä työtä. Ratapuolella niitä tietysti on vähemmän, jonne varmasti kaivattaisiin, koska kyllä silloin kun sä siirryt ulkomaille, niin kynnys on todella suuri ja siinä tarvitaan apua sellaista, joka tietää kaikki suhteet. No ei, totta kai on pidettävä koko ajan jalat maassa ja ajetaan kilpailuja vuosi kerrallaan ja katsotaan miten hommat etenee. Ei ruveta kuitenkaan vielä, kaikkea voi tapahtua, että ei koskaan tiedä. No ei semmoisia valintoja, totta kai nyt ei silleen kerkeä kavereiden kanssa niin paljon olemaan kuin ennen, mutta ehkä se nyt vähän kuuluu lajiin, että tehdään nyt tätä hommaa niin hyvin kuin vaan osataan. Ja kaikki aika ja panostus laitetaan tähän. Janne Tuohino aloitti uransa etuvetoisilla ja nappasi Mitsubisillä ensimmäisen Suomen mestaruutensa. Leppävirtalainen Timo Hulkkonen astui tässä vaiheessa kuvioihin ja Jannelle rakennettiin kattava paketti niin kotimaahan kuin MM-tasolle. Ensimmäinen vuosi tuotti Suomen mestaruuden VRC-korolle. Kaudeksi 2002 panokset kovenivat. Junioreiden maailmanmestaruussarjasta haettiin seuraavaa porrasta. MM-pronssi todisti, että Jannella lahjoja löytyy. Viime vuoden Ruotsin rallissa Ford Focuksella Tuohino hätytteli jo MM-pistesijoja, mutta luovutti lopulta viidennen tilansa Fordin tehdaskuski Colin McRae. Kausi 2003 alkoi heti lupaavasti. Voitto Arctic Lapland rallista antaa hyvät lähtökohdat Ruotsin MM-ralliin. Jussi Välimäki on rakentanut hienon projektin. Jo vuosia sitten tamperelainen asetti tavoitteeksi ajaa vuonna 2003 VRC-auto. Siihen ei monikaan uskonut, mutta Jussi taisteli määrätietoisesti eteenpäin ja vihdoin palaset loksattivat kohdalle. Kausi alkaa Ruotsin MM-rallista ja edessä on 9 kisaa Hyundain VRC-auto. Tulostavoitteita, mitä on omassa mielessäni tässä ajatellut. Mulla ei ole tiimi mitään semmoisia asettanut, mutta kun antanut alkuun semmoisen rauhan tutustua autoja ja aloittaa sen kauden sellainen vähän rauhallisempaa kautta. Mä toivon, että me ollaan ralleissa niin pistevauhdissa mukana ja suotussa olosuhteessa joku pohja-aika lämmittäisi mieltä. Jussi Välimäen tie VRC-autoon on hatunnoston arvoinen temppu. Siihen on vaadittu hikeä ja kyyneliä. Se on osoitus palavasta rakkaudesta ralliautoiluun. Peliin on pistetty kaikki ja vähän enemmän. Christian Sulberg kuuluu myös MM-sarjaa kiertäviin kuskeihin. Toisen polven ralliautoilija aloitti takavetoisella Toyotalla, siirtyen nelivetoisen Mitsun puikkoihin. Viime kauden N-ryhmän MM-hopea tiesi sitä, että tavoitteet asetettiin VRC-tasolle. Chrisille kausi 2003 menee kuitenkin vielä totutellessa. Ja näin ollen tuloksia odotetaan vasta tulevaisuudessa. Ralli on suomalaisten laji, sen kertovat jo tilastotkin. Keke, JJ ja nyt myös Mika Häkkinen ovat kaikki kokeilleet tätä jaloa urheilua ja päässeet itse toteamaan, mikä tekee suomalaisista niin ainutlaatuisia. Kyllä tämä on sitä, mitä mä ajattelinkin, mutta mä eniten on niin kuin todella yllätty siitä,
kärkikundien nopeudesta, että menee todella kovaa, eli siellä on niin kuin ihan mahdotonta niin kuin ensikertalaiset niin kuin ajatellakaan, että pysyisi perässä niin, kuin niin kauhean vauhtia. Tämä todistaa just sen, nämä olosuhteet ja tämä tunturiralli todistaa sen, että minkä takia suomalaiset kuljettajat on hyviä ralliautoilussa ja rata-autoilussa, niin tämmöisistä olosuhteista ja niin se ajotauto tulee tosiaankin niin kuin, esille ja tulee kehittymään. Mutta kyllähän nämä uudet kaverit, ketkä kaikki neljän kärki tuossa menee edessä, niin kyllähän ne kaikki menee lujaa ja kyllä siellä on ihan lupausta riittävästi, että nuoria kavereita ja kovia oppimaan ja innokkaita oppeita, ainakin nyt tällä viikolla, mitä nyt noiden kaikkien kanssa on tuossa oltu tekemisessä ja puhuttu, niin kaikki on tosi innokkaita ja haluaa oppia ja just niin kuin oikea tyyli, että kyllä meillä on niin kuin taattua se, että tää tulee hyvää junnu rallissa tulevaisuudessa MM-tasolle. Ratapuolella tilanne näyttää hyvältä. Kimi Räikkönen taistelee takuun varmasti uransa ensimmäisestä MM-voitosta ja on vakiinnuttanut paikkansa McLarenin ykkösnimen. Tie kuninkuusluokkaan on kuitenkin kivikkoinen. Kimillä on selvä ajatus, mistä kannattaa olla. Kai se on parempi aloittaa jostain, jos on mahdollisuus Englantiin, Saksaan. Niissä on hyvä taso oikeastaan Formula Renaultis Formula 3. Se on vaan, että ne on aika kalliita. Kalliita sarjoja, että täytyy löytää sponsorit tai hyvä tuki taakse. Että jos sinne pääsee ja pärjää, niin se on aika, siinä tosi paljon helpompi lähteä eteenpäin. Mutta se on aika iso harppaus tietenkin mikroautoista päästä sinne hyvään tiimiin ja saada se paketti toimimaan. Heikki Kovalainen lähti karttingin jälkeen juuri Kimin reittiä. Ensin Britannian Formula Renault-sarjassa hyviä tuloksia ja siitä aukesi paikka Renaultin F1-kehitysprojektiin. Takana on nyt yksi kausi Britannian Formula 3, ja se tuntuukin pienempien formuloiden jälkeen hyvältä askeleelta. Tämä on ensinnäkin hirveän kansainvälinen sarja, täällä on ihan ympäri maapalloa kuskeja, ja 26 kisaa 13 viikonloppua, ja kaikki pisteet lasketaan loppupisteisiin, kaikki kisat lasketaan loppupisteisiin, ja kovatasoinen junioriformulasarja. No siitä on kysymys. Sellaista juttuja, eli mulla on pitkäaikainen sopimus Renaultin F1-organisaation kanssa jo tässä vaiheessa ja he niin kuin ohjailee meikäläisen uraa tästä eteenpäin ja sitten jos rahkeita riittää jossain vaiheessa mahdollisuus näyttää niin kuin olevan eessä, niin sitten siirrytään eteenpäin Renaultin tuella. No kyllä Formula Renaultissakin on ihan kovatasoisia tiimejä ja täysin ammattimaisia tiimejä samalla lailla kuin Formula 3. Mutta oikeastaan kilpailu on vielä kovempaa täällä, että erot on tosi pieniä ja tietysti kun tänne asti uralla, jotka on päässyt, niin tietysti kova uskon kaikilla mennä eteenpäin, niin kilpailu on sitä kautta tosi kovaa. Kovalainen voitti kaudella 2025 osakilpailua ja sijoittui sarjan yhteispisteissä kolmanneksi. Nyt suomussalmelaista viedään Espanjan Formula Nissan-sarjaan. Heikki Kovalaisella on siis pullat hyvin uunissa ja eteneminen Formula 1 on pitkälti miehestä kiinni. Talli on parhaasta päästä ja sillä pitäisi voittaa. Nico Rosberg on seuraavana jonossa. Vasta 17-vuotias maailmankansalainen voitti Saksan Formula BMW-sarjassa 9 kisaa 20 ja otti heti mestaruuden. Isä Keke on pitänyt matalaa profiilia ja tietää omasta kokemuksestaan, että töitä on tehtävä rutkasti. Kekellä on myös selvä mielipide, mistä pitää aloittaa. Siipiformula lienee kuitenkin tänä päivänä se järkevin aloitusvaihtoehto. Kyllä mä oon ehdottomasti sitä mieltä, pitää tottua ajaa siivillä alusta alkaa. Kuinka paljon näissä autoissa on sitten säätöhommia? Periaatteessa on ihan samat säätömallit kuin Formula 3. Se, että se ei aerodynaamisesti ole ihan niin herkkää, tai läheskään niin herkkää ja toimiva kuin Formula 3, niin se tietysti antaa vähän enemmän marginaalia, mutta mahdollisuudet on ihan yhtä suuri. Eli kuljettaja kehittyy myös säätöpuolella heti alkajaisiksi? Nimenomaan se on se kaikkein tärkein, koska määrätyn rajaan asti hän pääsee pelkällä luonnonlahjakkuudella ajamisella, mutta siitä eteenpäin se aika pitää löytyä autosta. Nikolla on takana Formula 1-testi Williamsilla, kaikkien aikojen nuorimpana kuskina. Seuraavana edessä on Euroopan Formula 3-radat ja vain taivas on rajana. Näillä näkymin Niko on takuu varmasti tulevaisuuden GP-kuljettaja. Suomalaisella autourheilulla menee siis hyvin.
Flying Finns-käsite on ja pysyy koko maailman huulilla vielä seuraavillakin vuosikymmenillä. Vaseneri aukee. No tietysti uskalletaan nyt toivoa taas maailmanmestaruutta, jotta niin, jopa huimimmissa mietitään, jos saataisiin uusittuun tämmöinen kaksoisvoitto, mutta se todennäköisesti on aika vaikeaa, kun meillä on tämä yksi tämmöinen kengäntekijä tuolla Saksasta, joka on varmasti tiimi on, Ferrari tulee olemaan tosi voimakas, mutta rallissa nytten varmasti Markus Grönholm on suuri ennakkosuosikki ja nyttenhän täytyy muistaa, että nyt rallin puolella sukupolvenvaihdos on käynnissä ja meilläkin on siellä nuoria kuljettajia, jotka ottaa ensiaskeleita sitten MM-sarjassa, koko MM-sarjassa ja parin vuoden kuluttua lupa odottaa jo sitten ihan kunnon tuloksia, jotta kyllä ratapuolella taas sitten meillä on eri sarjoissa Euroopassa varsinkin erittäin hyviä nousevia kuljettajia. Kärjessä siellä ehkä Heikki Kovalainen, joka on saanut pestin sitten Renaultille, jotta uskoisin, että muutaman vuoden sisään varmasti voi olla, että Kimi saa jo kaverin tuonne isoihin autoihin.